Hyvä, ymmärrän, jos panelistien pitää poistua, koska teillä on kiire, mutta kiitos meidän puolesta todella paljon hyvästä paneelista. Eli nopeasti yleisölle, jos teidän täytyy lähteä tuonne valiokuntaan, niin ymmärrän kyllä, tai istuntoon. Eli tänään tiedetään, että ilmastonmuutoksen kanssa ei voi missään nimessä odottaa. Se on aivan selvä, eli on toimittava nyt. Ja jos Suomi tosiaan haluaa, että EU kiristää omia EU-tasoisia päästövähennystavoitteita, niin Suomenhan täytyy se tehdä myös. Sekin on ihan selväksi tullut tänään. Tässä paneelissa puhuttiin liikenteen osalta energia- ja ilmastostrategian päivittämisestä, tavoitteiden päivittämisestä, niin kyllä se taitaa olla aika selvää, että ne tarvii se koko energia- ja ilmastostrategia päivittää seuraavalla hallituskaudella, kiristää niitä tavoitteita. Mutta pelkät tavoitteet ei riitä, niin kuin kuultiin Raimon esityksestä. Nyt on kiristetty tavoitteita, mutta silti päästöt ei ole laskenut. Oliko se nyt sitten vuoden 2015 jälkeen? Eli pitää oikeasti sit olla niitä toimia päästöjen laskemiseen. Eli seuraavalta hallitukselta, ketä siellä istuukaan, odotetaan kunnianhimoa ja konkreettisia toimia ja pitkäjänteistä energia- ja ilmastopolitiikkaa. Toiveita paremmasta on, kun kuunteli tätä paneelia, että täällähän oli todella hyviä näkemyksiä ja avauksia. Eli kiitos kaikille hyvistä alustuksista, kiitos panelisteille, kiitos osallistujille, että tulitte tänne myös siellä striimin päässä oleville. Ja jos tosiaan sosiaalisessa mediassa jotain tästä jaatte, niin oliko se hashtag uusiutuvat, mitä piti käyttää? Iso kiitos.